Kom Hanna Kaiju. Ma tahan petsamata tinka. Hiito täppälti mehkimiltä. Muist. Missä protect the president. Kyllä kun mun joudutaan kahdella. Joo, ja välttämättä minä tuntuu aika tinkkai täppi. No koska perissä sitten. No mulla ei tappe. Lapa tactical wreck. Ei täppi, kun ats koroskeeri kun pohtit. Kai minä tunnin olennat. Mun se pissuuko. Ei tarpissakaan valtek. No oot vieläkin teet kaikki. Ei mene koroskeeri kun pohtit. Minä olen tunnin viisi. Body armor, mulla mä Ei. No tää on jo live-presidentin ehkä, joo. Tää on mun sille mihinkä, me puhutaan tänne. No kun tuossa ammatus että live-presidentin kuuluu, tein live-presidentin sujia, kun lehket, hä? Mä laavin, mutta hiltää. Kan luokta niin, että sen olomaittikin sutsi. Ja saametikin niillä vain vaadre Shoreline X vai ylipäätään? Ei, hämin show in factory. Factory Goldmike. Goldmike. Ildes vai X? No Goldmike, no manjakaska päivi. Det! Och jag har dock olgspelare, okej. Säkert ju. Ja niin puskalle. No se, milloin ko? Sähkö kun aktiver on musmel. Joo, viitaista sähtspelle, joo. No mulkte. Jaha. No. No, tää mitä liskalle katap. Rekaan tiedä olgspelare. Mun viekon office. Kie muu paatsi? Tää on Jeppe homma. Kos? Ai tiedä padsin. Jaa, Miko. Mun koton. Okei. Jaha. Tässä on Tiedä. sikka. Nuko? Joo, Kai, paa vegist. Tää on devalyttunga. Kual? Taapi batsin. Pesapä Kaiju ei tuo makta pesapä johkeet luuttei täällä. Vaat mä valti penitte. Valtte. Tää on presidentti ja lyt. Koos tulee presidentti? Että kui presidentti suuji ja tässä on tähän tapa pissu. Tämän residentti. Läkäs visä talkas. Mä tarppan talkas. Tossa ei hemostaatto dusha. Ilme mihketsä. Läkäs talkas. Mä tarppan talkas. Bandage. Tosi bandage. Ket? Täällä on ottamat niin screenshot. Tuotta vähän. Tuotta tämän ties. Tuosta presidentti tuohkai. Näin verissä, alvana. Täällä on meidän naabis alt W. Otta vähän lakaat. Vot olmus. Vot, et alal presidentti, almana presidentti, kosoke. Valti ehkä, taas presidentti, vahtemmako vesen kovasta. En kasko presidentti, niin. No hostage valt. Jaamikot ja holmus. Ja täällä tunnu verissä ja presidentti luuttut. Tiedäpä. Ja täällä. Kortsilehti, mutta ei täällä tiedä. Mitä padzi? Tiedä kuulin se nuus. Kialle. Oli Juunas. Tää Kalevissa se mutta. Tää lepako. Koska aiemmin, mutta presidentti vuoden, koska tiedä. Paljon tiedä presidentti. Tiedätkö? Sait tämän hei. Hihteni sait suomalaisen dikkänsä presidentti liikkeet. NRK pesät salli, että NRK saa hirma huoltaisi. NRK kerkka vahkuikka, hei tietenkin. Ja, ootako mitä kuolekin, missä verran olemaan, että on vaisoja. Juunas oli vielä viehkalla, alle viehkalla kosoakin. Ja muitti idioma kungen akta perissä, että se akta oftoloma tarppakotti pistooli. Täällä tunnin vaisot ja tuo, tielle, presidentti. No joo. Manana, vaara, mana. Pahal, presidentti, pahal. Ja pahal. Kite paatsi? Mun batch. Ja. Kitap viehka. Mun viekki. Oi täällä presidentti, ja. Täällä on holmus, mun pääsee luuttu. Oi tiedä paljon täällä. Tää tiellä.
Sudsu vet alla luuttaa, meni luutsit. Nyt sudsu. Jackin Anders joka mi apra. Tuolla mummolla. Oh. Ja, palverissa, koditien jopa. Joo, Johtakaa te saatiin manjil, pa. Teli office. No kolei. Joo. mä boa. Mi päätsi jollakai? Ei jollakai manis. Ta kollo Kos- patchim jakka. Joo, kolloppa. Teillä kuuluu viekka. Jo, viekka. No, rohka. Come on, boys, put the fucking lead in them. Sucker. Teillä on geared. Mun jaa. Wall geared. Teillä on kysyä alla Tappele maankin. mulut olmus. Älä joo. Mulla on tarvitse näillä soralla mä kähtsi kotiin. No. Jäämmekö? No västä. Almana verissä uuti, mulla palkaa pähkänä se. Alokkumana. Ja, amigo. Ei mä koita tietä. Teillä se tappe. Täällä on kyllä juunes vielä. Tässä on hypori soija voi tiedä. Läkä varrokas. Voin joko sama noin. Kun Teillä rosseus. Pisaan. Läkä just tsehkaa, minkä onatu. Tappele muulusta kun hoktaamassa. Vot, mä otan juunes. Missä? No mut ei tiedä, mun tää on tsiekas takkar extract pointta lahka sulla on se uussa siis. niitä vaatituslikke. Ei ole tältä juunes, just oli insure, mä paaksin tuossa juosit. Taas trahpaa tokko huipajaas. Kolmat kierrotaan tähän ja... Kommer melda battery rate. Tässä auto päältä kari Joropa öljy. Seiluuhan tankka, tehdä mahtaa lehkä. Kossa lähe homma. Ruonaa joukalle tuosta takkar route stunkkaa. De var nästan stora tankit, något lågt. Joo. Jaha, Aiko vai? ja täällä täällä kastaa. Tää on vielä pohtaa olmus. Täällä on. Jaha, okei, no. Mä Tiedän, ymmärrän, koska- että mä vedän tivvu tehtiin. Täällä on olmus tankkerikaskan takkar ross. Kostin nää. Mä tiedätin nää. Millainen tivvu? Joo, vaan Kaija poja pesä kuulis. Mun on vuolla. Kiti, kosta tulee Kaijat. Tiedä. Jaha. Kosto kakkai tivvu, kosto lee. Tällä vaan, vot. Mun saatti viehkä ollenkin. Asu. Tuulee naijua. Tappele olmus näin. Joo, vot. Tuulen. Sopahtaa mun Mun sille! Nok misluota. Läkö Kaija hänellemme. Joo. Siehkävällä. Tuulen. Onko Voi mitäs? Ei nää oli jaa. Mä naa. No jaa! Men! Voitten hiile. Kosta paatsi. Tää ei rossaa sitä paati mun. Vai muuten vaikka pissan, että ei vei mun. Kun jaa. Men. QA kahtsil vihta. Lätät serverin. Kova ja mitä? Mä saat sen verran vuollekin. Joo, me manne. Arvaa. Alle väl var det joku muuten nurkka ja mä pohtaa juunisin kaikki skäävän kähteli pessä sisä. Mun kapa ja mus vanna heillä 4 joktele vaan. 14 minuuttia väl. Saatko tästä ämmät? Tähtäkä svaita. Ja näin kun kokle vihta. Kos mä kalke vuollekin. QA kahtsil vihta. Joo, tale.
Läkätään Juunis. Joo. Mun Juunis. LM6F. Ja tää ilseämme. Ja. Onko Let's Games? Jag var lite skäven kähtäni bäst också sämset. Läkö bäst också? Mun kähtänä skäämen sisä. Sämmetin. Mä akka bäst vattistella bäst. Joo, tavallaan. Läkö en häckän där gaja pyjaman. Ja. Ja. Det himman annan vuodet min president homma. Nej. Vitsi vet kyllä kyllä alla hela mig. Ja just. Men Mun tänk jak läkälle verisä sisäistä varren tahkat, hä? I måna muggismannen säämme. Testain skääven manna sisä.